sa klockan bickar 12. Vi var full och miste all kontroll. Du sa att du låg vid sidan av mig. Jag sa, jag ger nu fan i dig. Tack att det går av. Jag sa, klockan bickar 2. Hjärtan det lider for jo. Och då sa hon låg vid sidan av mig. Var bara lögn det sa att det var. Tack att det går av. Se där in i drömmeland. Olemme saapuneet. Mutta minne? Ennen kuin sanot yhtään mitään, niin mä tuun mikittää sut tässä välissä. Se on parempi vaan, että sä oot hiljaa. Hetken aikaa, vaikka se on vaikeeta sulle. Turpa kiinni. Kukas sä oot ja mitä sä teet? Rookalan Tapani ja pitäis värkkäillä näiden mönkijöiden kanssa. Roota Powerline ja Hiisin puolella. Joo, mekin ollaan päästy vähän testailemaan Hiisin tuotteita ja tosiaan ollaan täällä Kannuksessa. Kannuksessa ja huomenna lähdetään sitten vähän päristelehen tuonne Lestijärveen suuntaan. Kahto tähän uutta mestaa ja Nevaa. Nevaa. Sitä ollaankin aika vähän päästy ajamaan. Niin. Mä ollaan ihan turisteja tuolla. Antakaa arvoa. Ei se. No, te olette kumminkin ajanut, ettei nyt sen puoleen. Niin, Kadulla talo ympäri. No joo, siellä on kumminkin rengasta alla ja sun muuta niin voimaakin on koneessa. Ja sitten se, kun on ajanut ylipäätään, kun on monia, jotka ei ole ajanut ja lähtee aika lailla vakiorenkailla, niin siellä tulee yllätyksiä. Sitten tulee hätäkäteen. Juu, että ei helvetti, mihin mä oikein lähdin liikenteeseen. Mutta joo, me voitais varmaan vähän katsella paikkoja. Justiin valmistunut. Sittenhän meillähän tulee J-Partsin tuotteet myös myyntiin. Okei, nice. Niin. Täällä on sulla jousta ja painovartta ja mitä liian kaikkea kilkettä sulla täällä. Siinä on yritetty kuvailla. No, täältähän löytyy kaiken näköistä. Meikä täällä hiplailee. En mä tiedä saanko mä koskea mihinkään, mutta ei mä laitan nää taskuun. Perus korsalainen. Pitää muuten kokeilla nuo, kun tuossa on nuo painovarret, niin anna sun koneeseen. Otettiin 625 sisään. Nyt käydään heittää jotain touria. 625. Oho, sori. Tää on kyllä ihan kiva, kun ei tarvii itse tehdä yhtään mitään. Meillä on tämmönen hovimekaanikko. Harmi vaan, että välimatka on vaan kohtuu pitkä tässä niinku kuskin ja hovimekaanikon välillä. Saatiin tämmönen huone Jokihelmestä. Ihan siisti. Kyllä täällä Ihan nyt... siisti, hei. Meillä on ihan vimpan päälle ilmastointikin. Älä! Mut kyllä täällä nyt pari yötä viihtyy hyvin. Joo, ihan hyvä tää. Haluatko Juha esitellä meidän kusiputkan? Tää on vähän tämmöstä kasarihenkeä kyllä. Tää on hyvä. Se toi on kääpiöille. Ne on mun polven korkeudella tuon avuaari. Niin on. Kelpaa.
ihan aamusta ja lähdetään siitä sitten täräyttää tuonne. Missäs meillä oli se ura, muistatko? Ura! Niin, tai suo, mikä nyt onkaan. Se oli Lestijärvi. Joo, Lestijärvihän se oli. Joo, sinne me mennään täräyttää. Katsotaan mitä siitä tulee. Ei olla suota hirveästi ajettu, niin musta tuntuu, että me ollaan ihan vastaan tulijoita siellä, mutta sen näkee. Me mennään tosiaan tuon Tapsalle ja kerätään siinä porukkaa kasaan ja lähdetään siitä jatkaa sitten tuonne Lestijärvelle. Olemme saapuneet kohteeseen. Nyt olemme virallisesti keskellä ei yhtään mitään. Ihan nättiä. hiki? On. Kuuma on suuri. Onks me kivaa? On. Kävin täräyttää tuolla Janskulla, että voi perkele. Janskulla on hyvät vehkeet, enkä puhu mönkijöistä. Joo, tosiaan oltiin siellä Lestijärvellä ajelee, että noi West Coastin porukka kutsui meidät sinne, että oli ihan siistiä, kun ei normisti ajeta mitään nevaa hirveästi. Ja säkin pääsit kokeilemaan sitä Janskun kuuluisaa turbovehjettä, eli kerro vähän tarkemmin, mikä se oli? Joo, se oli tommonen L-runkonen Autti 920 turbo Maxekulla tällä vedenkestävällä H2O-mallilla, en mä osaa puhukaan enää, mutta ja PDM-ohjauksella. Ja sitten Jansku oli vielä duunannut siihen sen etusormikaasun
Joo, se oli siisti. Mäkin pääsin vähän kokeilemaan sitä, mutta en mä sillä kyllä ajanut, mutta se oli semmonen mukavan kevyt ja toimiva. Kannattaa varmaan vähän funtsia, että pitäisikö omaakin koneeseen laittaa semmonen. Joo, oli kevyt käyttäjä. Joo. Tosi mukava. Ei sillä niinku, no ei hirveän pitkää pätkää päässyt vetämään, mutta sen verran mitä pääsi kokeilemaan, niin tosi köykäinen käyttäjä pelkästään etusormella. Mutta... Nyt ei ollenkaan huono idea. Ei tosiaan. Mutta laite itsessään repi niinku ihan pöllönen. Et sehän oli hauska. Tää on hauskalaista. Voi helvetti, tää on hauska. Mä melkein tarviin tämmösen. Oo se hauska. Tää on yllättävän makea. Ja se on tosi helppo. Joo. Mullahan sit tuli vähän ylikuumenemisongelmia ton mun kanan kanssa siellä, että kuitenkin lappulattias vedettiin edestakas sitä nevaa jonkun verran, niin rupes sitten tuuttaa high-temppia mittaristossa. Mulla tää high-temppi, tää keittää vittu. Ja täysin sama ongelmahan oli Veskusten Mikolla, että silläkin Juha pysähtyi siihen, niin se oli siellä tuolla pumppupullolla suihkimassa syylaria, katteltiin, että mitä nyt tapahtuu, niin sillähän kanssa flektikään ei pyörinyt ja ylikuumeni. Joo, pieniä kenttäkorjauksia sit siihen samaan syssyyn ja vaihdettiin vähän sulakkeita siellä kumpaakin ja siellähän koneessa. Nero päätti heti, että mikä on ongelman nimi, että siellä on semmonen automaattisulake ikään kuin joka ylikuumenee, niin sitten se katkaisee flektiltä virran ja sitten flekti ei pyöri, vaikka sen just sillä hetkellä kun on kaikki kuumaa, niin senhän pitäisi kaiken järjen mukaan lähteä pyörimään, mutta se on niin typerästi suunniteltu, että se vetää virrat pois järjestelmästä. Joo. Ota se valakone pois, se on vittu ihan varmasti tuli kuuma. Niin. Armistulaketila. Joo, nyt vaan vaihdettiin niin ne automaattisulakkeet pois, laitettiin 2.5 tilalle. Sitten ei enää mitään ongelmaa. Joo, sitten ei enää kuumunut sen jälkeen. Veikkaa, että se oli se ongelma siinä alkupätkällä. Jaskuhan vähän maisteli sitä lämmintä sulakettakin siinä välissä. Vähän Näköjään tykkää ottaa kaiken suuhunsa. Palonko huulet? 25. Pitäis tätä maistella? Paljon ei kyllä jumeja siihen päivään mahtunut, että kerran oltiin samaan aikaan jumissa siellä Nevalla. Ja mä jäin vähän ennen sua. Joo, sit mä vedän täpärästi ohitte siitä ja heti sen jälkeen jumiin, kun mulla oli liian vähän vauhtia ja siellä oli semmonen kunnon lervakuoppa. Ja mä katsoin huvikseen noita meidän pätkiä, niin me ajauduttiin kummatkin Assan tekemiin uriin. Ja ne oli saman tien siellä. Niin oli, joo. No siis mun hommahan meni helposti ohi, että Mikko tuli siitä, peruutti ja otti irti, mutta Juhalla oli sit vähän enemmän. Se oli niin lujaa kiinni, että Janskukin jäi jumiin, että se vedettiin 2 koneella irti sieltä. Tapsa tuli sitten vielä kaveriksi. Joo. Joo, sitten oltiin Nevalla leikit valmiiksi, niin lähdettiin sinne varsinaiselle Lestijärven Mönkijäreitille, vai mikä sen nimi nyt on virallisesti, mutta se on siis aikoinaan ollut ihan auki oleva ura, ja nyt se on kasvanut umpeen, niin tarkoituksena oli ajaa sinne se ura auki ja vähän merkata sitä, että siellä sit porukalla mentiin, että siellä oli kivikkoa, ojaylitystä, mitä kaikkea hankalia mutakuoppia oli. Joo, kyllä se löytyi kaiken näköistä kivaa. Joo, se oli se yksi lervamonttu, oli kyllä hyvä, kun siellä oli Janskulla ainakin mukavaa. No, mukavaa ja mukavaa. Joskus saattoi vähän sattua. Aatsin mönkien pyörästä lähti semmonen nyrkin kokoinen mutapallo niinku varmaan luodin lailla. Mihinköhän se osui? Jansku tuli linjalla.
kaikkia lahkaiset. Se osuu suoraan vasempaan kiveksi. Ai! Mitä? Mitä Ville? Ajoitettiin tällekin reissulla jotakin. Janskun kivekset. Se on aina iso plussa, kun tämmöisissä ajopaikoissa on pesupaikka. Et se on kiva tuoda kotiin semmonen mönkiä, että siellä ei ole 10 kiloa sitä lervaa pohjapassarin päällä. Niin siellä oli ihan hyvä semmoinen lammikko, missä pääsi kunnolla ryskyttää semmoista. No, siellä oli vähän kiveä pohjalla, niin se mönkiä pomppi siinä mukavasti, että kaikki skeitä lähti pois. Oli kuitenkin niin kuin melkein penkkiin asti vettä, että sehän oli tosi jees, että sai huudeltua tosi hyvin. Että ei siinä ole kuin pintapuolista sitten oikeastaan kotiin vietäväksi. Niin, se on aina hyvä juttu. Ja kaikille kiitos ihan järjettömän loistavasta ajopäivästä. Suurin kiitos lienee Tapani Roukalalle, kutsu meidät tuonne. Ja muutenkin koko West Coast ATV-porukka. Erityismaininnat varmaan Jansku, Aatsi, Team Meskus ja muutenkin koko porukalle. Että oli törkiä makia reissu. Vaikka näitä nyt ei ihan joka viikonloppu viitti tehdä tuonne Kannuksen suuntaan. Meillä on kuitenkin se 6 tuntia ajoa täältä Helsingistä sinne ja sitten siellä täytyy kuitenkin hommata kaikki majoituspaikat ja sitten vähän rillutella illalla vielä, niin on se aika rankka reissu sitten loppujen lopuksi. Joo, käy lompakonkin päälle. Mutta oli kyllä hauskaa. Suuri kiitos kaikille. Katsotaan. Klockan bickar 12. Vi var full och miste all kontroll. Du sa att du låg vid sidan av mig.